Sydämen vajaatoiminta ei ole itsenäinen sairaus. Taustalla on muita sydänsairauksia kuten esimerkiksi sepelvaltimotauti, verenpainetauti, rytmihäiriöt, läppäviat tai sydänlihassairaudet. Sydämen vajaatoiminta tarkoittaa sitä, ettei sydän jaksa pumpata verta tarpeeksi tehokkaasti elimistösi tarpeisiin nähden. Näin nestettä voi kertyä elimistössäsi väärään paikkaan aiheuttaen hengenahdistusta ja suorituskyvyn laskua. Väsymys, yskä, nopea painonnousu ja turvatusten lisääntyminen ovat hengenahdistuksen lisäksi merkittäviä vajatoiminnan oireita. Sydämen vajatoiminnan hoidon kulmakivi on yksilöllisesti suunniteltu lääkehoito. Lääkkeitä ei tule koskaan lopettaa eikä lääkeannosta itsenäisesti muuttaa ilman lääkärin lupaa. Asianmukainen lääkehoito parantaa sairauden ennustetta ja vähentää oireita. Sydämen vajatoiminnan taustalla olevaa sydänsairautta on myös tärkeää hoitaa. Sydämen vajatoiminnan omaa hoitoon kuuluu lääkkeetön hoito. Lääkkeettömiä hoitomenetelmiä ovat muun muassa ruokavalion muuttaminen vähäsuolaisempaan ja päivittäisen liikunnan lisääminen. Kokonaisvaltaisen hoidon tavoitteena on estää ja hidastaa sydämen vajatoiminnan vaikeutumista sekä vähentää sydämen vajatoiminnasta aiheutuvan sairaalahoidon tarvetta. Hyvällä hoidolla tavoitellaan myös elämänlaadun, arjen toimintakyvyn ja elämänhallinnan säilymistä. Painon seuranta on yksi tärkeä sydämen vajatoiminnan oiremittari. Punnitse itsesi aamulla vessassa käynnin jälkeen, mutta ennen aamupalaa. Käytä samaa vaakaa ja merkitse painosi ylös seurantavihkoon. Jos painosi nousee yli 2 kg kolmen vuorokauden aikana tai yli 5 kg viikossa, vajatoimintasi on pahentunut. Ota silloin yhteyttä hoitajaasi tai lääkäriin. Seuraa verenpainettasi ja pulssiasi säännöllisesti. Liian korkea tai matala verenpaine on haitallista ja kuormittaa sydäntä. Selvitä hoitajaltasi tai lääkäriltäsi, mikä on sinulle sopiva verenpaine. Päivittäinen verenpaineseuranta on aiheellista, jos sinulla on sydämen vajaatoiminnan oireita, lääkitykseesi on tehty muutoksia tai olet menossa kontrollikäynnille. Epäsäännöllinen pulssi on merkki rytmihäiriöstä, jolloin sinun tulee ottaa yhteyttä hoitajaasi tai lääkäriin. Rytmihäiriö voi pahentaa sydämen vajaa toimintaa. Nauti hyvästä ruuasta. Syö pieniä annoksia säännöllisesti päivän mittaan. Sydänystävällinen ruoka on monipuolista sisältäen kalaa, vähärasvaista lihaa, kuituja, marjoja ja kasviksia. Suosi pehmeitä rasvoja ja käytä suolaa mahdollisimman vähän. Kaupassa sydänmerkki auttaa valinnoissasi. Hyvä monipuolinen ruokavalio auttaa myös painonhallinnassa. Lievää sydämen vajatoimintaa sairastavan ei tarvitse rajoittaa nesteiden saantia. Jos vajatoimintasi on vaikea, nesteiden nauttimista tulisi rajoittaa yhteen ja puoleen viiva kahteen litraan vuorokaudessa. Vajatoimintainen sydän ei jaksa tehokkaasti kierrättää nesteitä, ja ne kertyvät elimistösi aiheuttaen oireita. Hoitajasi tai lääkäri kertoo sinulle nesterajoituksen tarpeesta. Ruoka sisältää myös nesteitä, ja se lasketaan mukaan vuorokauden kokonaisnesten määrään sairastuessasi kuumeeseen tai vatsatautiin, kiinnitä silloin erityistä huomiota siihen, että nesteen tarve lisääntyy. Sydän tykkää liikkeestä. Säännöllisellä liikunnalla on myönteinen vaikutus elämän laatuun. Se parantaa sydämen toimintaa, vähentää sydänkuolleisuutta ja myös sairaalahoidon tarve vähenee. Aloita liikkuminen kevyesti ja liiku jaksamisen rajoissa. Kestävyysliikunta ja lihaskuntoharjoittelu on sallittua sydämen vajaatoimintaa sairastavalle. Liikuntaa tulee välttää vain silloin, kun sydänoireet ovat hankaloituneet. Tarvittaessa saat fysioterapeutin antaman liikuntaohjauksen. Älä harrasta liikuntaa sairaana. tupakalla on paljon haittavaikutuksia, ei pelkästään sydämelle, vaan koko elimistölle. Se supistaa verisuonia sekä nostaa verenpainetta ja sykettä. Tupakointi aiheuttaa jatkuvaa pientä tulehdustilaa koko elimistössäsi. Paras yksittäinen teko sydänterveydellesi on lopettaa tupakan poltto kokonaan. Jos tarvitset apua tupakoinnin lopettamisessa, Kysy asiasta lisää hoitajaltasi tai lääkäriltä. Alkoholi nostaa verenpainetta, heikentää sydämen supistusvoimaa ja aiheuttaa rytmihäiriöitä. Lisäksi se heikentää sydänlääkkeiden vaikutusta. Käytä sitä hyvin maltillisesti. Jos vajaatoimintasi on alkoholin aiheuttama, alkoholin käyttö tulisi lopettaa kokonaan. Käy yksilöllisesti suunnitelluissa sydämen vajatoiminnan kontrolleissa. Näin sydämen vajatoiminta pysyy hyvässä hoitotasapainossa. Suun terveys on terveytesi kannalta tärkeää. Käy sen vuoksi säännöllisesti suuhygienistillä ja tarvittaessa hammaslääkärin vastaanotolla. Rokottautuminen kuuluu sydämen vajatoimintaa sairastavan omaa hoitoon. Influenssarokotukset ovat sinulle ja läheisellesi maksuttomia ja ne vähentävät sydänkuolleisuutta. Maksullista pneumokokkirokotetta suositellaan otettavaksi. Sairastuessasi uusi elämäntilanne voi aiheuttaa huolta ja epävarmuutta. Keskustele läheisten ja ammattilaisten kanssa jaksamisestasi. Vertaistukea on myös saatavilla. Ajoittainen alakuloisuus ja mielenkiinnon kohteiden katoaminen on normaalia, mutta on tärkeää erottaa ne masennuksesta. Masennuksen oireita on useita, esimerkiksi ruokahalun ja uneen liittyvät muutokset sekä arvottomuuden tai alemmuuden tunteet. Jos masennusoireet ovat toistuvia tai kestävät yli kaksi viikkoa, käänny ammattihenkilön puoleen. Seksuaalisuus on osa ihmistä ja on näin ollen tärkeä elämänlaadun osatekijä. Seksiä voit harrastaa, kun sydämen vajaatoiminta on vakaassa tilassa ja arkiset askareesi sujuvat lähes normaalisti. Seksuaalinen kanssakäyminen aiheuttaa harvoin oireita, jos kuntotasosi kestää kohtalaisen reipasta kävelyä. Joillakin sydänlääkkeillä voi olla vaikutusta seksuaaliseen halukkuuteen ja tämä on hyvä ottaa puheeksi lääkärin kanssa. Samalla voit keskustella seksuaaliterveyteen liittyvistä asioista, jos ne sinua askarruttavat. Sauna kuuluu suomalaiseen kulttuuriin ja saunomista voit jatkaa miedosti löylyjä ottaen. Joskus mietolämpö voi helpottaa oireitasi, sillä lämpö laajentaa verisuonia. Hyvä unirytmi auttaa jaksamaan minkä vuoksi on tärkeää huolehtia riittävästä unen määrästä. Ajoittaiset huonosti nukutut yöt ovat normaaleja. Jos toistuvasti nukut huonosti, kannattaa tarkastella, onko arjessasi tekijöitä, joita voit muuttaa parempien yöunien saavuttamiseksi. Uneen liittyvistä asioista voit keskustella sinua hoitavien ammattilaisten kanssa. Jos koet ahdistusta etkä pysty olemaan pitkällään saadaksesi unta, ota silloin viipymättä yhteys lääkäriin tai päivystykseen. Sydämen vajaa toiminnan liikennevalot sinua varten. Vihreä. Kaikki on hyvin, jos sinulla ei ole hengenahdistusta, turvatusta, painonnousua tai vaikeuksia selviytyä tavallisista päivittäisistä askareistasi. Voit jatkaa omaa hoidon toteuttamista sinulle tuttuun tapaan. Keltainen. Jos painosi nousee yli 2 kg kolmen vuorokauden tai yli 5 kg seitsemän päivän aikana. Hengenahdistus lisääntyy. Koet lisääntynyttä huimausta. Sinulla on kuivaa yskää. Tunnet uusia rytmihäiriöitä, tai olet voinnistasi huolissasi. Ole yhteydessä hoitajasi tai lääkärin lääkityksen tarkistusta varten. Punainen. Jos hengen ahdistuksesi on voimakasta tai se alkaa äkillisesti eikä se helpota levossa. Makulla ollessasi hengen pakottaa sinut istumaan. Tai sinulla on rintakipua, joka ei helpota nitrolla. Ota viipymättä yhteys lääkäriin tai päivystykseen. Tai soita 1-2. Elämäntapa muutosta ei tehdä yhdessä yössä, vaan se tapahtuu pienin askelin. Yksi hyvä valinta päivässä on alku isommalle kokonaisuudelle. Tee sydämellisiä valintoja sydämesi hyväksi.